Yleiset fraasit. Norjan kieli. Vanlige fraser. Norsk. Hei. Hei. Hyvää huomenta. God morgen. Hyvää iltapäivää. God ettermiddag. Hyvää iltaa. God kväll. Hyvää yötä. God natt. Miten menee? Hvordan har du det? Kiitos. Takk. Kiitos paljon. Tusen takk. Hauska tavata. Hyggelig å møte deg. Nähdään myöhemmin. Vi ses senere. Hyvästi. Ha det. Tervetuloa. Velkommen. Hyvää ruokahalua. God appetit. Onnea. Lykke til. Anteeksi. Unnskyld meg. Anteeksi. Unnskyld. Kyllä. Ja. Ei. Nei. Ok. Ok. Parane pian. God bedring. Ole hyvä. Vær så snill. Ei ongelmaa. Ingen problem. Mistä olet kotoisin? Hvor du fra? Mikä on nimenne? Hva heter du? Auta minua. Hjelp meg. Hyvää syntymäpäivää. Gratulerer med dagen. Muista tilata kanavamme. Ikke glem å abonnere på kanalen vår.